lähti Iveko lappamaan ikiaikaista lauvaa, joka on kaikille meille niin tuttu. Minä nostan nuo käpälät ylös, joka sekin on meille niin tuttua homma. Puristan kouru. Tämä kuorma lähtee ottamaan puita tuohon tähän laanille, mutta nyt pitää tähän vähän eri kautta yrittää sinne piästä tuonne perkele sinne, että yrittää toiselta kautta päästä. Se on nimittäin, minkä minä pätkän tuon tien paikkasiin. Ja se nyt kun se vettä aika kovasti uppos kuurolla antoi, niin se on märkä. Tuossa paikkasin vähän tuossa tuolla R-hollan pehmethän se on. Mutta oikein minä katson tieltä periaatteessa pitäisi tuota hallin takkoon päästä tuota raunion vartta ajamaan, niin katsotaan nyt. Katsotaan nyt oma vartta tässä siinä. Nytkin semmoista vetisen näköistä. Eli nyt on niinku perjantai aamupäivä. Mä varmaan panen tämän niinku ehkä huomenna eli tänään ulos ehkä. Katsotaan nyt, ei kerki huomusella aina tehdä näitä videoita, kun pitää lähteä aina hirveellä kiirillä aina urakoimaan valtavasti. Ennen neittokin lähestyy uhkuumasta. Tätä hallin takkoon niin oivan pattessa pääsen hallin takkoon, tallin hakkoon. Menen tänne ajamaan tänne sinne se vaan halli köhön. Kölli hahottaa. Mä pitää tämä raunio jo tästä raivata. Ja katsotaanpas tieltä. Tieltä pitäis periaatteessa piästä. Pannaanpas pienemmän pykälän. Pannaanpas vielä pienempi. Se on näitä... Soiden Ferrari näyttää tuas varpaan kyntänsä helvetti. Että käymään me. Sieltä tullu jopa kärki tullu pyytettämäkin peräs pyyruu. Pannaanpas suoraan. Joo, sieltähän pääsee niin hyvästi. En tiedä, pääsetkö tästä... Pääsisikö tästä vortilla? Saattaisihan tästä piästä. Mitäs näitä säkkiä ei oo tuota... Katson nyt sitten. Ainakin minä nyt puukuorman otan tästä kautta. Siinä on tieltä, minä saan ravittua vähän noita maita sitten. Kesällä, niin tälläkin on vähän noita polttopuuta, pitää johonkin kuormalle otan. Siinä on lampi on majesteettisena. Odottaa. Onhan tuossa meitä muut painuu vain alta, kun viiatti Iveko työntää valtavalla teholla Iveko työntää. Kyörmän otan tuota kyörmän. Jäljellä sitä kippeä olisi kyllä tuohon tästä tuohon tielle. Ai jo kippeä vaan. Ihan kylmäkin vaan kippeä. Kippeä ruuskuttu siihen, niin se kestäisi sitten. Ja tieltä kyllä piässä ainakin traktorilla. Pyytettömästi piässä tie. Onkin laajassa tuolla niitä, mutta otta vaikka viimeisenä sitten niitä. Puita on vielä aika paljon. Jotenkin olisi pitänyt noita energiapuita ruveta keräämään, mutta mitä nyt tehdään? No, onhan vielä säilynä säki pystyssä. On nyt. Onpas siinä iso kanto. Arokanto. Pannaanpas
Vähän eri kohdasta ajetta, en ihan tietä takarengasta. Tuolla on terävä kanto, karava teppä. Olemme tuosta ja tuolta ajetta. Tätä tulloo kärki, tulloo pyyteettömästi sieltä. Tää ei oo tuohon ja otto sitä kyörmä ja kahto. Ja senkin myy kyörmän kanssa pois. Otan kyörmän, siinä on ehkä vielä eri kyörmä, siinä on. Vaikkapa olot näin. Näin se on, on se näin, näin se on, on se näin. Tähän tekee vähän lisseä tuota. No säkin, minä tuota tasaisin vähän sen, mutta se on märkänyt. Se on tuo vasta kaivettu mua, niin se on märkänyt. Siitä tullut pitää vaikka kiveä vielä siitä kesällä, kunhan se kuivaa. Vaikka boardilla työntää siihen tuota kiveen, niin tuota tuo. Niin. Joo. Niin siitä tullut semmonen. Kyllä se kestää, kun se kuivaa tuo, niin kyllä se sitten näytti, että se kovenoo ja kiveä siinä on. Tää vielä vaan kiveä siinä. En otta tuosta tuo kyörmä ja että yritte pääsykö teiltä ikinä pois. Aha, otetaan kyörmä sinne. Ja tuossa vähän lipsaattelen nyt kaasua tuossa. Tässä onkin ihan hyvä kyörmäysasento tässä. Minä lähen. Perkele. On sitä nyt härillä. Kyllä minä on nyt härillä. Hyppiä nyt helvetti tappakamme. Nyt. Ja se on vähän hankalaa sitten aina.
tai tuota ottoa, minkä sitä hoikkui vähän, niin ne on sitten parempi. Seitä on. Tää lähtee vähän vuomaan takaisin päin. Pääsinkö minä kyörmän kanssa tätä poon. Ikinä poon.
se tuli kyörmä haittua tuota. Mitä tästä pääsee raktorille? Nyt pikkuinen lenkki tullu, mutta eiköhän se siitä. Joka tapauksessa tästä pitää ajaa, nuo puut pitää ottaa johonkin kuorman. Se suola käy kyllä tästä piässä. En tiedä, ajanko vortilla tästä vaan. Vortilla kerran vähän toisella. On majesteettisena seisoo tuo. Majesteettisena tuo lampu. Tosiaankin tuo on niin pehmeä tehty. Vaikka menisikin, mutta likkaantuu raktor sitten. Kehto kuolattu. Täällä on kuivia maita jostain. Näin se on tämä meidän homma. Kyörmä tuli haittua. Kyörmä.